vakiintioimisen elämän isokenkäisten kanssa tekemisiin aika useinkin. Vain muutama minuutti on aikaa, tai sanokaamme vielä muutama tuntikin aikaa siihen, kun tässä Royal Albert Hallissa alkaa Eurovision laulukilpailu. Mikä on tämän orkesterin taso, joka säestää? No, täällä on tietysti erinomainen taso tässä orkesterissa. Tosin orkesteri ei ole mikään sellainen permanentti kokoonpanossa soittava, vaan muusikot ovat kaikki freelance-pohjalta koottu, mutta parhaimmasta päästä, mitä Lontosta löytyy. Mitä sanovat musiikkimiehet tämän Albertin hallin akustiikasta? No, eräs nimekäs englantilainen kapellimestari on sanonut, että täällä Albert Hallissa voi tehdä kaikkea muuta, mutta ei soittaa musiikkia. Toisin sanoen, akustiikka on hyvä, esimerkiksi painikilpailu erinomainen. Väittäisinpä, että olet näiden 25 vuoden aikana esiintynyt useammin Eurovision kautta maailman menneessä lähetyksessä kuin kukaan toinen. On näissä kestämistä. On, joo. Jos tämä olisi nyt tuollainen tietokilpailuleikki, niin voisi katsekijoilta kysyä, että kumpaa takkia Ossi Runne käytti useamman kerran, valkoista vai mustaa? Nimittäin niitä oli molempia siinä. Tässähän oli vain murto-osa niistä takeista. Takeista ja niistä lähetyksistä, joissa sinä olet mukana ollut, mutta koska meidän ohjelma-aikamme on rajoitettu, niin emme voineet niitä kaikkia ottaa. Vain kuitenkin kerran, yhden ainoan kerran, sinun oma sävellyksesi on ollut edustamassa Suomea. Se oli vuonna 1966. Kappale oli nimeltään Playboy. Playboy. Mistä sä semmoisen idean sain? En minä tiedä. Autot tuli punaiset. Kalli tahka istuimet, malli viimeinen, sinun luota en. Tytöt seurapiirien, niihin kuulun mä en. Hurmaat naurat viettelet, syyttä isät vihaiset. Olet playboy, liukas playboy, varma playboy, mutta verkosta en. Olet playboy, liukas playboy, varma playboy, mutta verkosta en. Kelkkaas tule en. Monet leidit varattaa, monet raharuhtinaat, petät hymyillen. Sinun luota en, 007, nimes muka liitetään. Nollat siinä olla pois, mutta seiskan jätän pois. Elä ilman sua voin. Tähän oli kiva kappale. Eikö se ollut kiva kappale, joo?